uudestaan. Oikeesti Fraps, sä droppailet liikaa frameja. Mä en nyt kauheasti haluais tätä puuta käyttää. Tää ei riittänyt alkuukaan. Tehdään sitä aina lisää, jos ei riitä. Vittu. Pystyykö tänne? Sä oot talon sisällä ja hakkaat talon ulkopuolelta puuta. Kiva. Tulla noin pois. Sitten lisää. Mä en halua käyttää tätä puuta, koska mulla ei oo sitä paljon. No niin, me jäi jo ylimääräistä vittua. No niin, sitten tuoli. Sä saat tänne jotain mukavuuksia. Tämmösen vois tehdä. Ehkä vähän jousia. Siis näitä, joo. 5 KP, kiva. En mä nyt tänne halua mitään. Sitten tortsi. Tai jos mä saan nyt tortseja vähän sen. Tehdään nyt tortseja, koska me pystytään. Sitten pistetään tännekin. Sitten kans tänne. Ja tohon. Ja tohon. Joo. Mä siis on vaan väliaikaisesti täällä, mutta mä lähden täältä vittuun kyllä. Täällä on vaan tämä, että mä pystyn katsoisin, että mitä mä niinku pystyn siellä rakentamaan. Sun muuta esim. Niin. Yellow torch, tupakkaa tarvii. Lexa on saanut tuota tupakkaa. Silkkiä. Lamppuposti. Tän tarvii copperbaareja, iron chaineja. Miten iron chaineja tehdään, mä en tiedä. Onks tää siltä, että jos mulla on vaikka 6, niin joo. Joo, tää aina menee silleen, joo. Kummet se. Shifti on se. Harmi, että tästä ei pysty. Mutta käy vähän valaseessa. Tai no, voitais me itse asiassa tappaakin toi, mutta mä en pääse sinne. Pääsenpähän. Mä vaan valehtelen. Ja vähän valaistaa tätä aluetta. Missä menee? Mä en näe mitään. Tossa. Vittu. Ja skeeliä. Niin me saadaan vähän tortseja. Alaistetaan vähän tätä aluetta. Täältä vittu zombi. Täältä me saadaan nyt hyvin kaikkialla. Et vittu oo tosissaan. Juu, tänne mä en jää. Kuole jo vittu zombie. No niin, nyt mun pitää saada toita hengiltä. 29 helahu. Hi! Ei. Oi vittu. You were slain. Kivasti spawnasin mun. Tässä tää on helppo tappaa. Pistetään tähän tämmönen, niitä on helpompi kiivetä tuolla tai mennä tänne. Mä nyt vähän
keksin Lexalta idean, että mä teen noista niinku hautuumaan sitten. Tosta ei pääse, se on kummallista. Nyt pitäis... Ei noin paljon. Tähän. Näitä pitäis tehdä vähän. Ai jaa. Ei tää oo kivaa. No toihan on tossa hyvä kivasti. Mut nyt noi kaikki zombitkin pääsi tonne, voi vittu. Niin. Nyt kaikki zombit pääsee tänne. Mut mä keksin nyt, että mitä mä teen, hahaa. Mulla on tätä normaalia, niin mä teen näin. Niin sit kun ne pomppaa täällä silleen hymps, hymps, niin sit ne on silleen pumptsika, pantsika, puntska. Ja sit vois tehdä tähän tämmösen pienen aukon. Miksi mä tuolla sitä yritin tehdä? Ja sit mä tästä pystyn ne hakkaa. Joo. Anteeksi, vähän käsi osu tuohon mikkiin, mutta ei se haittaa. Niin jos ne tulee täältä, niin sit on silleen lynchködyn ja sit mä saan ne vaan tosta tappaa. Juu. Mutta nyt mä haluaisin jo päivän, koska mä haluan puuta. Miksi mä emme hakkaa sitä nyt, koska on yö. Hurjur. Joo. Mennään, mä en tiedä, että mitä mä en tiedä. Näistä jaksoista tulee jonkun pituisia, mä en tiedä vielä edes minkä pituisia. Et vittu tosissas. Tämähän on hyvä. Hahaa. Ja demonin silmät toi saa myös tällä. Koska demonin silmältä mä saan vitusti kaikkea paskaa. No niin, nyt äkkiä nyt. Mä haluaisin jo maan alle ja löytää jotain aseita. Vittu. No niin, mä saan lenssiä. Mä käytän vaan ne arrovituusiksi. Paitsi sitten kun mulla ei enää oo arroveita, höhö. Nyt on niin synkkää, että huhhuh. Kuole. Nyt tonne. Mulla on ehkä ihan riittävästi nyt kaikkea. Mun pitäis vaan päästä sinne maan alle ehkäpä. Ei kun just tänne päin. Arroveita. Ei tietenkään mä en saa tehtyä arroveita. Ja mulla alkaa olla vitunmoinen nälkä. Kello on jotain kohta 10:30. Mä heräsin 8:30. Kerrankin nyt mä oon alkanut herää aikaisin. Vittu.